K.TV-vieraana on tänäänkin Timo Rauhala, ja Timon kanssa voi jutella aina niin monista asioista. Hän on intomielinen golfari, valmentaja, joka seuraa urheilua myöskin muualta. Ja viimeksi kun puhuttiin automatkalla, Timo, niin olit juuri tulossa poikasi jääkiekkoturnauksesta Jyväskylästä. Siellä oli Suomen huippuja ja päästiin siihen asiaan kiinni, että kuinka kovasti ja antaumuksella eri lajeissa nuoret harjoittelevat. Kerroit sitä, että jääkiekossa kaverit on kuitenkin huomattavasti intensiivisempiä ja valmiimpia monella tavalla. Mitä tarkoitit sillä? No siis lähinnä sitä tarkoittaa, että kun katsoo kavereiden, miten ne kantaa itseensä ja mikä on niin kuin tavallaan se kehonkieli ja mikä into niin kuin tavallaan siihen omaan lajiin ja mikä ylpeys on omaa lajia kohtaan, niin se oli kovin iso siellä jääkiekon saralla ja monissa muissakin lajeissa. Ja tietenkin mä näen sitä samaa golfissakin, mutta sitä on vaan niin muutamalla kaverilla. Mutta mistä tällainen voi sitten syntyä? Eikö se synny siitä, että golfin ongelma on se, että se ei ole kovinkaan monelle vielä ykköslaji? Eikö golfia osata myydä ykköslajina? Onko meidän valmennuskulttuuri, seurakulttuurimme sitten jollain lailla puutteellista? Miten sen eteen voisi tehdä? No sen eteen voi tehdä sen, että pitäisi ensin satsata näihin kärkipelaajiin, iloisiin kumppaneihin, jotta sieltä tulisi sitten isoa menestystä. Ja mitä isompi menestys on näillä pelaajilla, niin sitä houkuttelevampi se on junioreille. Että hyvin vaikea on keinotekoisesti tehdä ykköslajiksi golfia, jos ei siellä ole esikuvia. Että kyllä esikuvia täytyy olla aina ensin. Käytetäänkö näitä suomalaisia esikuvia sitten riittävän hyvin? Muista keskustelin myös Mikonkin kanssa siitä, että hän on sanonut, että kyllä hän olisi käytettävissä jos ja niin edelleen, mutta... Joo, me ollaan ilman muuta, me ollaan täysin avoimia siinä Mikonkin kanssa esimerkiksi, jos nyt otetaan vaikka Mikko ja meikäläinen, niin pelaajana Mikko on valmis tuomaan itsensä niin kuin likoo sillä saralla, ja mä olen taas sen, että miten junioreiden kanssa toimitaan, mitä Mikko on treenannut, mitä joku kansainväliset pelaajat, miten ne on valmistautunut niin kuin joskus 10-vuotiaana, 12-vuotiaana, 15-vuotiaana tuon tulevaan ammattilaisuraan, että ne pitäisi kaikki hyödyntää tämmöinen tietotaito. Näitä ohjaaja- ja valmennuskoulutuksia Golfliitto järjestää, Suomen PGA järjestää ja tehdään jonkin verran jopa yhteistyötä. Miten tätä ohjaaja on kuitenkin, valmentaja on kovin tärkeä siellä edessä, yhden täytyy palaa, jotta muut syttyisivät. Miten tätä asiaa voitaisiin viedä eteenpäin? No kyllä siinä on koulutus tietenkin se iso juttu, ja sitten on tämmöinen intohimo, eli uskalletaan arvostaa golfia ihan mielettömästi silloin, kun sitä tehdään. Mm. Eli lajiarvostus, lajikunnioitus ja nimenomaan se, että ymmärretään tämän lajin vaatimukset. Se on se ensimmäinen juttu, että pitäisi aina ymmärtää, mitä tämä laji vaatii sen tekijältä. Ja se pitäisi niin kuin olla ihan kristallinkirkas kaikille, jotka tässä on mukana. Ja varsinkin silloin, kun on niitä intohimojunioreita, niin heille pitäisi tarjota ihan parasta koko ajan. Ja ymmärtää nämä Suomen olosuhteet hyvin, hyvin tarkkaan, että kun täällä on talvi on noin kova ja noin pitkä, niin mitä täällä pystyy tekemään, jotta tietyt alueet tulee ihan huippuunsa. No mitä täällä pystyy tekemään? No täällä on nimenomaan myös talviaikana niin kaikki kehon ja henkisyyden asiat ja tämmöinen tekniikan, mekaniikan kehittäminen, niin sehän on aivan loistava aika. Peliä täällä ei pysty kehittämään talviaikana muuten kuin menemällä ulos täältä. Ovatko suomalaiset juniorigolfarit sitten keskimäärin vähän piloille hemmoteltuja tai laiskoja? Ei. Kun vertaa tähän jääkiekkoon, siellähän mennään ryhmäkurissa ja golfissa saattaa monikin juniori viettää 10-12 tuntia kentällä, mutta mikä on tekemisen taso? No, mutta silloin pitää olla niin tiukkana siinä, että esimerkiksi lapsille niin se on oikeus, että sä siinä 10-14-vuotiaana sä pystyt jo treenaamaan sun oman kehon, oman rungon sieltä niin vahvaksi kuin olla voi, jotta se tuleva fyysinen harjoittelu, kova golfharjoittelu sitten jatkossa, niin se on paljon parempaa. Et nythän me on vaan menetetty mahdollisuus, jos nämä kaverit ei silloin lapsena, nuorena harjoittele semmoisia asioita, mitä kuuluu harjoitella. Ja sitähän golfkulttuuri on, jonkun lajin kulttuuri on, että me ymmärretään, että tässä menee nyt iso mahdollisuus. Ja Suomessa esimerkiksi talviaika on aivan käsittämättömän hieno mahdollisuus harjoitella tämmöisiä asioita. Pitäisikö meillä sitten olla enemmän tiimejä, joissa olisi huippuluokan vetäjiä, valmentajia, vai uskotko siihen toiveuneen, että nämä lapset itse lähtisivät näitä ominaisuuksia kehittämään, joista he hyvin vähän tietävät? Mun mielestä kaikki tärkeintä on, että joka puolella Suomea, kaikissa seuroissa, missä on junioritoimintaa, niin niissä nämä valmentajat ja ohjaajat, jotka niitä vetää, niin ne vielä paremmin kouluttautuu, vielä paremmin tulevat tietoiseksi siitä, että mitä tämä vaatii. Se olisi se olennainen juttu. Ei niinkään rakentaa tiimejä. Tiimejä tulee sitten pikkusen vanhemmille kavereille. Selvä. Kiitoksia taas tästä, Timo. Kiitos.